matkapäivän aamuja. Eilen katseltiin Kurassaaren keskustaa, verestettiin muistoja. Seuraavasta vasemmalle. Nyt lähdetään kattoo nähtävyyksiä. En nyt vielä mainosta, mitä ne on, kun en mä oon varma, mihin me mennään. Ei se on niin justiis. Oikealta ei tuu ketään. Ja tällä kertaa meidän editoija Emmi on vaihtanut hommia ja toimii auton kuljettajana. Mä pääsen kerrankin pitelemään kameraa. Kiertoliittymästä toisesta risteyksestä menosuuntaan nähden suoraan vievälle tielle. Tää on nyt vielä Kuressaarta ollaan vähän ydinkeskustan ulkopuolella. Tämähän on sellainen vähän Heinolaa pienempi kaupunki. Sympaattinen pikkukaupunki. Ja täällä on hyvät palvelut. Tostahan mä voinkin vinkata. Tuossa näkyy olevan Toyotan merkkiliike. Sitten on Mersun merkkiliike ja Audin merkkiliike ja Hondan merkkiliike. Niin autot kannattaa käyttää huollossa täällä merkkiliikkeessä. Viimeksi kun käytettiin meidän Audin merkki huollossa täällä, niin 23 vai 26 euroa tuntia. Ja normi hinta-arvio olisi ollut Suomessa yli 2 tonnia, niin me saatiin reilusti alle tonnilla kallis huolto. Näköjään pollareilla oli joku aamuratsia siinä. Tässä auton sisäpesumassa silloin oli se 20. Niin, me viimeksi silloin Audi pesetettiin ulkoa ja sisältä. Se oli muistaakseni 40, se oli myös vahattu ulkoa päin ja ei kuulosta äärimmäisen halvalta, mutta muun muassa vanteet oli sisäpuolelta, nurjalta puolelta vahattu, että ne oli ilmeisesti joutunut irrottaa renkaat sitä varten. Joo, se oli hyvin pahattu ja pesty, ja sitten sisältä oli tops-puikolla pyyhitty kaikki. Mutta katsotaan kohta lisää. Pääsisit kuvaan. Ensimmäinen nähtävyys, mikä tultiin Sepon kanssa katsoa, Odalätsin lähde. Odaläts nimisessä paikassa. Seppo on ihan jännittää, että onko hieno nähtävä. Ei se ole Seppo tässä vielä. Enkä vaan eteenpäin. Seppo ei tiedä, kun ei se muista oikein, missä se oli se nähtävyys. Seppo jätti taas geenimerkinnän tähänkin paikkaan. Sanoitko siitä, kuinka halutaan punkkipallia? En ole sanonut. Vai saattaa olla, että eilen sanoinkin, mutta täältä kannattaa ostaa apteekista koiran punkkipannat. Reilun 10 kappale. Ostettiin 2 koiralle. Siinä on lutakko. Jee.
Nyt ollaan Sepan kanssa Pangassa ja Panga on tämmönen näköalapaikka. Tässä on kalkkikivi jyrkänne. Olisiko toi 340 metriä merenpinnan yläpuolella? Huippupaikka taas näin korkean paikan kammoselle. Anglan tuulimyllypuisto. Ollaan käyty kaksi kertaa aikaisemminkin, että eipä sitä nyt sen enempää. Sinne pääsisi koiran kanssakin katsoa tuulimyllyjä, mutta käydään vaan syömässä, jos se ei ole hirveä jona. Tällä kertaa meidän kaikkien alojen erityisasiantuntija Seppo tutustuu Kaalin meteoriittikraateriin. Tänne muutama tuhat vuotta sitten tömähti muistaakseni 7 meteoriittia. Mennään jälleen kerran katsomaan tämä isoin meteoriittikraateri täällä. Mikä on Seppo nyt tehty?